Tervetuloa. Tässä on toukokuun CBB-valmennus. Tällä kertaa aiheena on poseeraus, ehkä yksi tärkeimpiä aiheita. Ja meillä on sitten vieraana Utti Hietala, SM2, kovasti nousemassa tuonne lavalle uudestaan. Hän tulee meille kertomaan tästä poseerauksesta ja myöskin päästään vähän käytännön esimerkkeihin. Joten annan nyt tästä sitten puheenvuoron suoraan Utille. Yes. Eli jos niin kuin lähdetään tuosta Teemun introsta, niin tosiaan poseeraus ja lavaesiintyminen ylipäätänsä on kilpailijalle, siis Classic BB-kilpailijalle, joka ylipäänsä vetää sen kisadiettinsä, on treenannut vuosia saadakseen sen fysiikkansa, lihasmassansa ja sitten on kisadietin jälkeen menossa lavalle. Niin se on käytännössä se on niinku kaikki kaikessa siellä lavalla. Eli ehkä sellaiselle, joka vaan himassa pullistelee peili edessä, niin se nyt ei ole niin välttämätöntä kiinnittää siihen hirvittävää huomiota. Toki se siinäkin auttaa, että näyttää sieltä peilistä sitten vähän kovemmalta, mutta se suurin merkitys ja erittäin kriittinen merkitys on nimenomaan, kun lähdetään lavalle, koska siellä tuomarit ei näe sitten sitä, että onko sulla 45-senttinen hanska vai niin kuin virolaisilla 50-senttinen vai jollain pienemmin suomalaisen 40-senttinen hanska, niin se näkee ainoastaan sen, minkä sä pystyt esittämään. Sen, että jos sä poseeraat sillä tavalla, että esimerkiksi sun kädet näyttää hyvältä siihen muuhun kokonaisuuteen nähden, niin sitten se on ihan sama, mikä se ympärysmitta siellä on. Se on se, miltä se näyttää, niin se on se, minkä perusteella arvostellaan ja pisteytetään kisoissa. Ja sitten tästä niin kuin aiheesta tietysti voisi lähteä filosofoimaan pidemmällekin, mutta ihan käytännön tasolla, jos halutaan lähteä katsomaan, että mistä tämä itse lavaesiintyminen koostuu. Ja mä jakasin tämän kolmeen eri luokkaan, mitkä nyt näkyykin tässä taululla, flappitaululla. Eli nämä on kirjoitettu tällaiseen niin kuin 1-2-3 muotoon sen takia, että tämä lähtee niin kuin täältä alhaalta. Alhaalla ensimmäisenä on poseerausasennot. Eli useimmille, jos kysytään useimmilta vähäkään lajia seuranneiltakin, että mitä se poseeraus oikeasti teidän mielestä on, niin yleensä siellä mielletään ensimmäisenä, että okei, se, että pitää ne yksittäiset poseerausasennot pitää onnistua hyvin, eli niissä pitää jännittää oikeat lihakset ja ne poseeraukset pitää kutakuinkin sopii hyvin omalle kropalle. Ja se on totta, että tämä on, niinku on se perusta, tämä on se pohja, mikä pitäisi olla kaikilla kunnossa, mutta tämä ei ole välttämättä se, mikä niinku tekee susta vielä hyvän poseeraajan. Eli jos nyt kuitenkin käsitellään pikkasen näitä enemmän, niin siellä on se, että kun sulla on aina ne tietyt poseeraukset, sulla on kehorakennuskilpailussa ja ekaksi vedetään anatomiset jokaiseen ilmansuuntaan läpi, ja sen jälkeen ruvetaan vertailemaan niin kuin ihan vertailuissa fysiikoita, niin siellä on joka ikinen kerta ne samat poseeraukset. Siellä on 7 vertailuposeerausta tuplahauis edestä, leveäselkä edestä, rintasivulta, tuplahauis takaa, niin edelleen. Niin koska ne vedetään kaikki aina samaan putkeen, samassa järjestyksessä, niin siinä tulee sitten tämä kakkostaso. Eli noustaan siihen, että niiden poseerausten välilläkin pitäisi tehdä jotain oikein. Ei voida vaan mennä sinne lavalle ja niin kuin tönköttää siellä, odotella, ajaa tuplahauis edestä ja sitten vedetään siinä. Sitten rentoudutaan poseerauksen välissä ja kaikki ihan löysänä, jalat ja niin edelleen, ja sitten vasta vedetään seuraava. Ei, vaan se, mikä oikeasti erottelee siellä niitä, jotka on harjoitellut poseerausta ja jotka on ehkä vaan vähän kattonut, että miten nämä nyt vois mennä, niin on nimenomaan se, mitä ei tehdä poseerausten aikana, vaan niiden välillä. Ja se on nämä siirtymät. Eli aivan samalla tavalla, kun poseerauksiin pitää harjoitella se oma, niin poseerausten välille voidaan etukäteen miettiä ja harjoitella jonkinnäköiset sopivat ja riittävän, mitä nyt sanois, tyylikkäät, samaan aikaan niin kuin ehkä myös näyttävät siirtymät. Ei tietenkään kannata liioitella siinäkään, mutta että sellainen niin kuin tyylikäs on se avainsana. Tyylikkäät siirtymät, jotka on harjoiteltu etukäteen,
niin se näyttää sen, että kuka siellä oikeasti osaa esiintyä siellä lavalla, kuka on harjoitellut sitä poseerausta, ja sitten ne loput, ketkä vaan niin kuin heiluu niiden poseerausten välillä vähän, niin kuin ne ei tietäisi yhtään, mitä on seuraavaksi tulossa. No, ne antaa itsestänsä taas jo huomattavasti niin kuin vähemmän treenanneen kuvan. Okei, nämä kaksi alatasoa on tässä tietysti sitten nämä tekniset osa-alueet, ja näitä voidaan ihan kylmästi vaan harjoitella tosi paljon. Et melkein kuka tahansa voi oppia nämä molemmat vaan pistämällä riittävästi aikaa näihin. Mutta sitten kaikkein niin kuin ylimpänä tässä niin kuin hierarkiassa, kaikkein tärkeimpänä ja kaikkein vaikeimpana on sitten tämä niin kuin lava, karisma, englanniksi niin kuin stage presence, lava presence, naiset käyttää termiä, lavasäteily. Eli sitä nyt on ehkä jo hankalampi kuvata, mutta siis kun on tiettyjä kilpailijoita, jotka ihan automaattisesti ne vetää niin kuin katseet itseensä siellä lavalla, melkein riippumatta mitä ne siellä tekee. Ja näillä tyypeillä on yleensä sitten niille sanotaan olevan lavakarismaa ja tällaista, niin kuin, että ne on siellä lavalla kuin kotonaan. Ja sitten tämä on sellainen homma, missä tosiaan harjoittelu, suoranainen harjoittelu, että okei, nyt harjoittele lavakarismaa, okei, miten teet sen? Ei ole kauhean helppo ihan noin vaan tehdä, vaan siinä pitää sitten jo niin kuin hakea muuta kautta, että ruvetaan miettimään esimerkiksi, että jos on esimerkiksi huumorintajuinen tyyppi, niin sitten voidaan hakea siitä omasta persoonallisuudesta sitä, että vedetään vähän sellaisella niin kuin humoristisellakin tyylillä, ei nyt ihan läskiksi laiteta sitä hommaa, mutta silleen, että se näyttää niin kuin hauskalta se touhu siellä. Ja sitten jos niin kuin joku toinen on silleen, että se tietää, että se on tosi niin kuin silloin hyvät lihasmassat ja että se on kunnossa, niin sitten siinä on taas sitä itsevarmuutta. Ja se voi sitä kautta sitten olla sellainen, että okei, että kattokaa mua tässä niin kuin vertailussa, että kattokaa mitä muut löytyy, että mä oon parempi kuin nämä muut kilpailijat. Ja tämä on tosiaan, niin kuin, että itse kunkin pitää vaan jollain tavalla löytää se tapa, millä ne pystyy olemaan siellä lavalla niin kuin oma itsensä kuin kotonaan, mutta samaan aikaan sillä tavalla, että se ei mene niin kuin ihan pelleilyksi tai löysäilyksi, vaan että ne samaan aikaan kuitenkin tekee teknisesti nämä asiat hyvin. Ja silloin, kun nämä kaikki kolme kohtaa on kunnossa, niin silloin yleensä puhutaan todella niin kuin laadukkaasta poseeraajasta kautta esiintyjästä. Ja näitä on valitettavan harvassa, mutta suosittelen itse kutakin lavalle pyrkiä panostamaan mahdollisimman hyvin näihin osa-alueisiin just sen takia, että siellä lavalla se esiintyminen, niin se on kaikki kaikessa. Hulkin luennon jälkeen ryhmäläiset siirtyivät harjoittelemaan poseerausta käytännössä. Ensiksi Hulkki opetti valmennettaville anatomiset asennot. Sitten olikin pakollisten poseerausten vuoro. Käytännön opetuksen aikana jokainen ryhmäläinen sai vinkkejä omien asentojensa hiomisessa. Tässä on sellainen pikku kikka, kääntäkää ulkokiertäjillä näin. Urheilijoiden kanssa käytiin läpi kaikki 7 poseerausasentoa. Etumaiselle paino ja sitten taimainen jalka sille pohje. Lopuksi käytiin vielä leikkimielinen poseerauskisa, josta päätuomarina toiminut Hulkki ei tällä kertaa pystynyt nimeämään voittajaa. Kisatilanteen demonstroimisen tarkoituksena olikin lähinnä osoittaa, miten haastava kilpailutilanne todellisuudessa on. Hyvä. Ilma. Kyllä. Ja nyt sieltä tulee kunnon muuta. Vetäkää omiin poseerauksiin. Joo, meillä oli tossa just kovat poseeraustreenit ja pieni kisakin meneillään, että sanotaan näin, että miltä se tuntui? No,
rankkaa ja vaikeaa, kun ei ole hirveästi harjoitellut, että paljon on töitä edessä nyt tulevaisuudessa. Kuinka rankkaa se oikeastaan olikaan? No pelkästään se line-upin seisominen oli olkapäällä hyvin kivuliasta ja sitten ne kaikki jalkojen vatso ja käsien jännitys samaan aikaan, niin yllättävän vaikeeta. No, saiko edes jonkunlaista lavafiilistä tuossa meiningissä? No kyllähän siinä pientä tuli semmoista, mutta ehkä sitten kun se 2000 ihmistä on siellä, niin sitten se tulee se oikea, että vielä lisää tämmöisiä harjoituksia täytyy pitää. Mikä tässä oli sitten kaikkein raskainta? Mulla oli ainakin se mun leveen lantion piilosaaminen oli ainakin itselläni raskainta. Ja sitten ne pidot, mitkä oli aika pitkiä, niin ne oli aika haastavia. Joutui kroppakoville. No nyt kun tässä päästiin jo poseerauksen makuun, niin milkas on sitten kisatavoite? No tähdätään nyt siihen ensi syksyyn, että siinä on kesällä on paljon töitä edessä ja ihan poseeraukseen ja muutenkin treenit, dietit, niin varmasti on töitä edessä sillä saralla. Joo, tässä on meillä toinen poseerausharjoittelija Toni, kovan kisan jälkeen tässä näin hikeä valuen. Miltä nyt tuntui? Oli se yllättävän rankkaa kyllä, että kyllä mä tiesin, että se on rankkaa, mutta en mä olisi olettanut, että se on noin rankkaa. No, siinä noin hiki tulee ihan valuvaa siellä, kun seisoskeli. Pääsikö tuossa yhtään kisafiilikseen? No, kyllä ehkä pikkasen ja just sain, niin näki sen, että minkälaista se on siellä. Että ei se helppo ole todellakaan ja voi tulla ahdasta ja tönimistä ja rankkaa se on fyysisesti. No, mikä tuossa oli sitten kaikkein raskainta, kun toki kesti ihan jonkun aikaa, että oli melkein kuin pieni kisa? Niin... Kyllä se oli mulle vaikeinta, oli asentojen pitäminen ja sitten varmaan se hengittäminen, että maha pääsi välillä lössähtämään ulos, kun piti happea saada enemmän. Mutta oliko hauskaa kuitenkin? Kyllä se hauskaa oli. Että kyllä sitä odottaa, että itse joskus pääsisi tosissaan. Nyt kun päästiin jo näin niin kuin poseerauksen makuun, niin milloin on sitten kisatavoitteet? Milloin on kisat? Kyllähän se varmaan ainakin parin vuoden päähän menee, mutta sen verran nuori on, että onhan tässä aikaa vielä useamman kerran kisailla. Selvä, kiitoksia näihin kuulumisiin ja näkymisiin.